Paavo ja Pate seikkailu. Mitäpä Paavo siellä tuolla uutisissa lukee? Että joku oli saanut dramaattisen mielenhäiriökohta, ei mielenhäiriö, vaan semmonen raivokohtauksen. Se oli suuttunut siitä, kun joku oli sanonut silleen, että mä näen sut. Kuulostaa tutulta. No, Pate! Mitä? Tarvitsen kahvin. Siis oikeesti? Tummana kiitos. Ja muista kuitenkin mitä sokerin palaa. Mä en tee sulle kahvia! Mä en tee sitä! Mä en tee enää koskaan sulle kahvia! Muista se! Mut sähän teet mulle joka ikinen aamu kahvia. Tänä aamuna! Kauheaa! Pate, Niin. tekisikö se mulle silti sen kahvin? Okilte. No nyt kun noin nätisti kysyt, niin joo. Mistä 20 sokerin palaa? Muistetaan. Hyvä. Paavo Ja Pate. Nyt? mennään nyt pehkuihin.